Mulle unelmien käsityö on sellainen, joka antaa oikeanlaisen kuvan siitä alasta ja siitä, että millaista siellä voisi olla tehdä töitä myös tulevaisuudessa. Unelmien kesätyö on ainakin itselle semmoinen, missä pääsis tavallaan kokeilemaan niitä koulussa opittuja asioita, mutta niin, että sulla olisi siinä joku esimies tai muu vastaava henkilö, joka vähän niin kuin katsoo sun tekemisten perään, mutta kuitenkin niitä on sulla tosi ison vapauden. Ja tällä tavalla niin kuin pääset kokeilemaan niitä sun omia taitojasi, mutta kuitenkin se riski, että jotain menee pieleen, niin on paljon pienemmiksi myöhemmin työelämässä. Mun mielestä hyvässä kesätyöpaikkailmoituksessa lukee tarkkaan, että mitä sä tulet siellä työssä oikeasti tekemään, mikä sun rooli on ja mitkä sun vastuut on. Sillä, että siitä saa mahdollisimman kattavan kuvan siitä oikeasta työstä. Hyvä kesätyöantaja myös panostaa rekrytointiviestintään ja pitää ne hakijat koko ajan kartalla siitä, että mitä tapahtuu ja missä aikataulussa. Eli vaikka se hakija ei oiskaan se oikea teille, vaikka sitä ei tultaisikaan rekrytoimaan, niin silti pidetään se kartalla, mitä tapahtuu prosessissa, koska se huono rekrytointiviestintä vaikuttaa myös tosi paljon työnantajakuvaan ja siihen, mikä on todennäköisyys, että se hakija voisi hakea teille tulevaisuudessa mahdollisesti uudestaan. Mun mielestä hyvä esimies uskaltaa antaa palautetta sekä hyvässä että huonossa. Muistaa kehua silloin, kun on asiat oikein ja hyvin. Se antaa paljon motivaatiota jatkaa niitä töitä. Ja sen lisäksi uskaltaa myös antaa sitä tavallaan kritiikkiä, että usein ehkä ollaan vähän liian varovaisen kesätyöntekijän suhteen, vaikka sen kritiikin antaa rakentavasti, niin se yleensä vaan niin kuin molempia osapuolia hyödyttää ja on ihan kiva myös kesätyöntekijälle. Mun mielestä on tärkeää, että ne kesätyötehtävät on mietitty tosi tarkkaan läpi ja että niin kuin mietitty, että ne edustaa tosi hyvin sitä alaa ja että ne on mielenkiintoisia ja myös se, että niitä on tarpeeksi, koska jos kesällä loppuu työt kesken, niin se on, voi olla turhauttavaa istua toimistolla. Rekrytkää rohkeasti kans kesätyöntekijöitä ilman kokemusta, että harva opiskelija on kerennyt vielä saamaan jalkaa oikein oven väliin, plus että opiskelijoilla on lähinnä vaan kesäisin aikaa tehdä töitä, niin moni ei sitten tavallaan muuten ole kerennyt kokemusta hankkia, varsinkaan omalta alalta. Ja usein voi myös olla, että se tavallaan ilman työkokemusta oleva hakija niin on motivoituneempi kuin se, jolla on jo tavallaan alalta useampi kesäkokemusta.